Ostin tuossa äsken auto itselle. Kävinpä katsomassa. Mä vähän talavirinkat siihen samalla. Tämmönen romu. Focus. Haisee aika pahasti. Ja penkit aika likaisesti. Katsotaan, lähteekö tää kääntyy vielä? Lähteehän se. Oikea vetari ravistaa. Näköjään vähän röykätty. Nappi on jäänyt pohoon. Ikkuna ei auki ja näköjään. Tuosta puuttuu tommonen. Mä menen vaihtamaan nuo talavirenkaat tähän. Mä sen mä menin ostamaan. Focus. Joskus vissiin hinaatti. Toivottavasti ei meikäläisen aikana. Se oli katastettu 2 kuukautta sitten, niin hieno putken päin. Turba. Onko putki vähän irti? No on. Noin. Joo, vaihtanpa siihen talavirinkat. Kesäiset on. Ei ole ihan sakolla näköjään. Nyt vielä työpaikka hommata, niin se on sitten hyvällä mallilla. Aika uudet takajarrut. Oho, öljyä tulee just. Onko tehosti? Kunnolla kiinnitty. Uusi koiran luu on siinä. Täälläkin on uusi koiran luu. Tuosta puuttuu vain kiinnitys. Ei tässä mitään tähän. Vaihdanpa ne rinkat. Peltivanteet sitä pois ja alumiinivannetta tilalle. Sitten nynni. Rengaspaineet, katsotaan 2,4 baaria meni sinne, niin lasketaan nosturi. Sitten naksautetaan tuosta momentista 25 newtonia. Nythän se on tyylikäs, kun on alualle tällä. Se on pöljällä se Fordissa tämä konepöljaus. Se tekee. Ei tätä saa. Menipähän tuon viimeksi, niin nyt ei millään. Toivottavasti mä pääsen tankille tällä. 10 kilometriä vielä tankille. Ai jaa, ei tämä oo käytys. Jaa. Ai se on ennen kuin 2 euroa li. Halaventunut. Tämmönen Ford Focus. Tähän sutiin. Pari päivää tuossa vierehti, etten kuvan. Sori siitä. Tähän mä jäin koukkuun vähän. Ostin vähän tämmöstä metsämaria. Aika pahalle haisee se meikäläisen auto. Voisin huomenna pestä sen. Joskus ostin tekstiilipesuri. Niin, voisin huomenna tekstiilipesurilla vetää sen auton penkit. Ainakin takapenkit. No niin, meikäläinen on menossa siivoamaan tämän auton. Mä olin tuossa 200 päivää ilman autoa ja nyt mulla on tämmönen rungu. Pakko oliko? Ei sillä sähköpyörällä pysty mitään 10 kilometrin matkoja kovin kylmällä ilmalla. Tai pystyy, mutta se on aika tuskallista. Sormet ja varpaat jäässä 10 kilometrejä polkia. Rusahti. Taisi olla roiskellä. Se on aika korkea perä.
Vähän tulee etukenossa. Sehän se mun pesuri on. No mä oon aika likaiset penkit. Ei osattu juu. Tää haisee pahalle tää auto. Mulla silloin kun mä ostin tämän, niin tämä ikkuna oli jäänyt mulle raolle ja satoo vettä. Niin se ei ollut hyvä homma. Se ei ollut hyvä asia. Mulla on muuten mun pesäpallomaa. Pesäpallomailla. Eiku niin. Täällä on mun aterinet. Mä oon unohtanut koko ajan. Mä ostin nämä joskus pari vuotta sitten. Tommoset 10-milliset on kaikissa. Mut se ei unohdu. Ennen vanhaahan, kun mä olin asentajana. Tuli vaan tässä mieleeni. Ensimmäinen video YouTubeen, minkä on tehnyt, niin mä tuun tuolta metästä 160 BSE:llä ajan tähän. Tätä rakennettiin silloin vielä. Se on meikäläisen ensimmäinen video joskus 2015. Mä en kyllä nyt löydä sitä pesuria. Siinä on ehkä legendaarisin mopo. Mä löysin sen. Tämmönen kärsseri. Pesuainetta ja vettä. Sitten. Meneekö se solmut? Tietenkin. Miten tämä voi olla näin ihanaa? Sitten vaan. Näin. Ja nyt aletaan menee. Mä vien nämä takapinkit ainakin. Sitä olisi hyvä harjatakin, mutta onko harjaa? Niin, eipä oo. Mä levitän tuon aineen. Tietty tuolla pesuaineella nyt nuo penkit. Huono, kun ei oo harjaa, millä harjata niitä. Tuolla teräsharjalla. Mä täytyy tuo aine vähän tuolla vaikuttaa, niin laitetaan tässä ootelilla saa vähän tätä. Tää on kyllä hyvää kamaa. Haisee aivan viinalle. No niin, vetää sitä vai. En enimmäkseen niinku ideana, että lähtis tuo haju pois tuolta. Sitten kun on puhdistettu, niin tuolla on nyt tuo kura. Nyt kävän tyhjentämässä kurat omavalintaiseen paikkaan. Tuolla lavuuarissahan olisi ollut harjani. Ihan tätä varten on ostanut. Tästä tajunnut. Siellä on semmoinen. Eihän sitä muistanut. Okaisin justiinsa, kun tuosta puuttuu tuo säätönuppi, niin tuosta kun vetää se noin. Niin sehän menee tuohon. Jakopää. 2019. 37 tonnia jakopäällä. Ai jaa, täällä on joku saanut sakot. Joo, nyt tämä saa kleivata tämä aalto. Tuo pakoputki vuotaa aika paljon. Aivan järkyttävän näköinen. Ei se mitään haittaa. Ei se mitään meinaa.